Oli aika messevästi tehty tämä lamppu sellainen niin kuin kaiken puolien. Tämä vaatii vähän lähempää tarkastelua. Ja kärsii myös sitä ihan heittämällä. Mä yritin ottaa rauhoittavia, että tämä ei tärisisi tämä mun hiivatin kamera. Katsotaan. Pitäisikö se kääntää vähän tänne valoon, niin voisi saada paremmin. Jees. Sitten tässä on nämä käännettävät tämmöiset. Katkaisija on ihan... Ihan mukavan tuntuinen. Oho, sehän otti suorastaan silmiin. Ja oikein kunnolla karhennettu runko. Tuohon tarttuu siljempikin tassu. Ja täällä peräpääs on kans tämä. Pyörivä systeemi. Sorry. Kuotaan välillä tuota perää. Täällä on aika näpsäkkä tämä. Näyttö ja... No, pahemmasti edes. Sitten täältä löytyy tuo... latausjutska. Hieno lyysä kuin mikä.